Oletko ikinä aloittanut yrityksen, mutta sitten unohtanut avata sen? Minullekin on silleenkin käynyt. Joo, mä en oo tehnyt yhtään myyntejä, koska mun yritys ei ole auki. Miten kukaan ostaa sitä? Kenelle minun yritys on suunnattu? Hei Batman! Onks tuo nälkä? Mitä sä halusit syödä? Se ison, valkoisen, paksun patongin ja pitkä. Arvo mitä? Mun yritys, mikä on Pataluodon koulussa, myy semmosia. Joo, älkää kysykää mitä vittu äsken näitte. Tää oli tehty niinku varmaan aika myöhään illalla. Joo, älä kysy mitä siellä näit. Missä tämä on? Ai mulla on nälkä. No tässä on minun patonkitorini! Mä en nyt ihan luota sun ruokaa, se on myrkytettyä varmaan. Usko siihen. Okei, on moi. Minun yritys on niille, ketkä eivät halua syödä koulun ruokaa. Miten minä mainostan tämän yrityksen? Videoilla, jollakin mainoksilla ja sitten jotakin mainoksilla, julisteilla tai semmosilla. Miten voisin parantaa tämän yrityksen myyntejä? Mainostamalla enemmän ja varmaan jos mä aukasen sen yrityksen, niin sitten